Terve vaan kaikki. Ja mä oon taas Kailas täällä jatkamassa War Thunderia, no mitä muutakaan. Ja mitähän nyt tää Havokin tutkimus täällä edistyy ja tähän saatiin tota nuo offensive 12 milliset. Niin no mitä sitten, että mennään pelaamaan, toivottavasti ei tulisi dominationia. Yes. Ei tullut, jees, tää on hyvä mappi. Ja nyt on siis aamu, kun mä kuvaan, eli älkää ihmetelkö, jos vähän tuo edellinen videokin on vähän oli vähän väsynyttä menoa. Niin tuota... Niin älkää siis ihmetelkö, jos tää on aika väsynyttä. Ja silleen mulla nyt ei ole kauheasti aikaa kuvata tätä. Tässä tulee varmaan joku 10 minuuttia vaan. Mutta tulee pahan nyt jonkun mittainen kuitenkin, ja miksi mä otin tämän? Niin tai en tiedä. Mä on tossa menoo vähän. Niin tuota... En tiedä sitten, että tota... Ja et jatkaanko mistä vielä sen jälkeen? Mikä siellä menee? Samanlainen. Se meni sentään ohi, mutta... Miten mä nyt pääsen sen perään? Tuolla. Tuolla se on. Onneksi me nyt ollaan sen tämän mun, meidän ilmatilassa, niin toi on vähän niinku puolustuskannalla tuo kone, missä se nyt on. Jaha, joudun taas tällä koneella kartaistelu. Yes. Osuis nyt. Yhdeksän. Kutti en usein, että nyt on tää 12 pillinenkin käytettävissä. No, voi sun nyt. Eiks mä nyt osu yhtäkään kertaa siihen? Osuisinko mä nyt ollenkaan? Hirveen risti tuli. Tuolla. Se on ihan vastakkaisessa suunnassa. No kamo, ei se nyt kestä niin kauan. Noi. Sentä. Sainhan mä sen vihdoinkin. Jaha, toinen havukki. Noin. Tosin mä en kyllä sano sitä mitään expaa, mutta... Aha, tämmönen täältä. Oho, aha hyvin.
Mut se kyllä lensi aika hyvin itse asiassa kone yhdellä, eikö siis puolella tuot siivellä. Et silleen ihan kiva. Täällä ainakin pitäis saada tappoja. On niin hyvä ase tässä. Mikäs mulla nyt on tässä? Ammunition belt. Come on, kestääkö se Hesterin kouttaminen niin kauan? Kyllä mä sen saan sieltä. Noi. Jee. Se meni jo. Tuolla sitten. Oops. Voi kakka. Joku toi yksi on mun edessä. En mä pysty ampumaan sitä. Oho, se meni vähän lähellä. Meni hieman läheltä, jos saan sanoa. Tämä minä otan. Buffalo on aina hyvä kohde. Mihin se aina? Nyt se ottaa mua kohti. Selvä. Vaan me voidaan se ottaa. Siellä se ja sit kattoo tänne päin. Ei mä kai sen varmaan näkee, mutta... Tuliko Aircraft Collision? Ei. Ei tullu. Ei tullu Aircraft Collision. Ei tällä kyllä kauhean pahaa tuhoa aikaan silleen. Tää on kyllä aika vaikea ohjata näppäimistä sieltä tuota koneesta. Nää on niin herkkiä nää kontrollit. Kovempaa nyt. Otetaan toi vaikka sitten. Mä en kyllä saa tuota ammuttua alas. Tuo ei kehittynyt mulle. Aha, Ridai Speed ensimmäistä kertaa tällä koneella.
pommittajilla, niin se tulee enemmän. Varsinkin syöksypommittajilla, vaikka havokilla. Ei vaakapommittajilla niinkään. Noin. Noin, critical hitti. Näin. Näin. Osuis nyt siihen. Jaha, mun runko alkoi savuuttamaan. No, eikä sen farveista. Back. I can see it. Miksi tämä leading markeri on tuolla? Mitä? Kiva, kun tyyppi törmää. Ei täällä kyllä saa mitään tuhottua. On niin mamo, mutta... No niin. 4. Hoho, jakkaa. Tänne nyt vetäytyy tässä muihin aktiviteetteihin ja... Tuota niin... Mitähän nyt vielä? Eli... Mä varmaan jatkan tätä videota jo. Niin siihen asti heipä hei. Noniin, nyt mä oon takas. Nyt vaan lähdetään. Seuraavaan battleen. Meillä on 2 jäljellä vielä. 2 kun... Jos mä nyt ajatan 2 battleen. Eiku mitä? 1. Nää. Pelataan nyt vähän enemmän. Hoitan eikä tuu ikinä ground strikea. Mitäs täällä on tämän? Jos se on tilanne, niin aloitetaan täällä. Haavukki on viimeinen, koska tässä pitää laskeutua. Näin. Ei, se on laskelmassa. Ei. Nouse! Saa ihan se ilman siipien saalla. Nouse! Missä meidän ground unitit on?
Mä oon liian matalalla ja mulla oli vähän nopeutta. Noin. Kun niin vähän nopeutta, niin ei voi tehdä näitä. No vitsi, kun on niin vähän nopeutta, että ei mikään manoveri toimi. No voi nyt sun. Mä oon 200 kilometriä tunnissa nopeutta. Ei! Ihan liian vähän nopeutta, ja se ei ole korkeutta. No voi pakkaa. Voi sun. Ei jees, nyt on tarpeeksi nopeutta. Tarpeeksi nopeutta, niin tämä on helpompaa tämä elämä. No voi sun. Loppuu kulit kesken. No niin. Mikähän tän battle, mikähän mun battle rankki tällä hetkellä on? No voi sun. Voi sun, voi sun. Ei ole puhelintoa. Tämä leikki. Miks mä otin ton? Hohojekka. Ja miksi mä otin haukan? Ei jees. No niin. Ei. Se on kyllä hassua, miten näiden käsiteltävyys vähenee todella paljon, kun oli jo vähän nopeutta. No voi sun. Voi sun, osuisko edes yksi kuti? No sentään. Millä mä nyt osun tuohon? No osu... Miks tää nyt voi kääntyä? Häh? Mitä tapahtui? Jos saan kysyä. Mitä tapahtui? Häh? En tiedä. Kyllä, se Katalina menee mereen alta aikayksikön. Sitä täytyy voida yrittää. Vaikka hieno lentovene onkin. Ai, tässä on lapsetkin. No ei sitten. Aseistettuja autoja sitten.
just tapahtu. Mitä tapahtui? Mä en ymmärrä, mitä tapahtui. Siis törmäsikö mä maahan vai häh? En tajuu. No, nyt laskeudutaan. No niin, nyt laskeudutaan. Kukaan ei huomaa tätä. Mitä? No, eikö edes ole täällä? No siis kun tää, ei edes tää nousee ilmaa vielä. Ei, miten mä nyt... Ei edes tää liikkuu aika hyvin. Miten mä nyt pääsen niinku... Miks kukaan ei tuhoa mua? No ei. Milloin se nyt lähtee pois? Näin. Näin. Mitähän mä nyt teen? En mä jaksa tätä katsoa. Tästä voisi selvitä replay. Mä haluan katsoa, mikä siellä tapahtuu. Haluan katsoa, mikä siinä tapahtuu oikein. Waiting target to spawn. Niin no tähän asti tää vaihe on niinku hyvin. No mitä täs niinku tapahtuu, että mä en niinku onnistunut täs? Loppuu nopeus kesken koko ajan kyllä. Tää on niin vammaisen näköistä. Tää on niin vammaisen näköistä. Niin, meikä taitaa lopettaa tän videon tähän ja mä oon Kalso, tää on War Thunder ja se on moi.